Niiskuneiti, oletko ihan terve? Haluatkohan varmasti lapsia? Haluan. Minä kypsyin yön aikana ja tiedän. Minulla on Muumipeikolle yllätys, joka varmasti piristää häntä. Kuinka monesta lapsesta sinä haaveilet? Oi, minä ihan ratkean äidin rakkaudesta. Oi, 2 tusinaa olisi sopiva määrä. Siinä tapauksessa. Luuletko, että voisin ratsastaa selässäsi? Muumipekko, mikä sinua vaivaa? Minä en suutu. Äidit eivät suutu. Äidit eivät suutu. Oi, kun sattuu. Lopettakaa heti! Oi, lopeta! Upsis! Nyt ne taas menivät tuolla lailla! Ei onnistu. Hei niiskuneiti, puske kovemmin! Muumipeikko! Sattuiko sinuun? Sattuu! Älä heitu! Tekee kipeää! Katso! Upea vai mitä? Iso muna! En ole kokenut koko elämässäni mitään näin upeaa.